Jota hallitsee Kemiläinen yksinään, levittää hyvin ja antaa siihen. Sitten lähtee merillä nopea veto ja sitten on jälleen ukkoa maalillisessa, mutta vieläkään ei mene. Joka tapauksessa Tappara hakee vimmatusti avausmaalia. Kemiläinen on uudelleen maalikulmalle ja nyt IFK joutuu vähän rynnimään sinne sun tänne ja veto ja paukkuu. Ja eikä mene vieläkään sinne, vähän se epäonnistuu ja se pelastaa IFK merellä. Eikä vieläkään IFK pääse kimppuun, mutta taistelee ansaitusti ja 30 sekuntia vielä jäljellä, että tulee ojamään veto ja maalikulmalla kiekko loppii ja sitten se menee reppuun lopulta. Se liruu sinne reppuun ja onko se Valtteri Merellä, joka lopulta sitten kiekko pääsee sinne tökkäämään. Joka tapauksessa ylivoima toimii ja ylivoimalla Tappara 1-0 johtoon. Siinä oli kyllä toista minuuttia armotonta vyöryä tuolla IFK on maalilla ja lopulta sitten reppu heiluu ja Valtteri Merellä on maalintekijänä ja se on Merellä toinen maali tällä kaudella, kolmas tehopinna kaiken kaikkiaan. Se oli vähän sellaista jo onnen kantavoistakin siellä, kun kiekko tuossa epäonnistuu tai laukaus epäonnistuu täydellisesti ja sieltä se kimpoilee, niin kuin näette, niin Merellä pääsee väliin ja taitaa kimmota sitten lopulta IFK on pelaajana ja luistimesta sinne. Joo, kyllä se menee Ilari Melaltin luistimesta valitettavasti reppuun, mutta maalintekijäksi merkitään viimeisenä kiekkoon koskenut Valtteri Merellä, joten ylivoimalla 1-0 Tappara johtoon. Merellä viime kaudella 44 tehopistettä, joista 21 oli maaleja. Ja on ilman muuta sellainen pelaaja, jota ollaan oltu nostamassa jopa Anton Lepcin saappaisiin. Ja Merellä tulee vuore varmasti, jos terveenä säilyy, niin esiintymään myöskin tämän kauden maajoukkueen EHT-turnauksessa. Viime vuonna siellä jo viivähti, mutta näytöt ja heti kevään jälkeen, kun hyvä harjoituskausi on takana ja syksy on alkanut. Ja sitten Juhan Mutin, toinen ruotsalaispakki, on myöskin poissa. Sitten vähän huolimatonta on Heliangon työskentely. Siinä kiekko pomppaa sinne hänen eteensä ja siinä on IFK-pelaajat napakasti paikalla. Ei kuitenkaan mitään valmista. Hyvin keskikaista kautta Tappara avaa. Ja sitten on Henriksson laidasta tarjoilee tuonne toiseen laitaan. Moilanen maalin takana. Ja sitten maalin edustalla loistopaikka, siellä on! Ja neloskenttä vyöryy. Sieltä painaa sitten Tappara kiekon reppuun. Ja Sami Moilanen, onko hän sitten lopulta maalin tekijä tuossa maalikulmalla, niin kuin näyttää siltä. 28-vuotias maailmanmestari ja voisiko sanoa tällä tavalla ikuinen lupaus. Jokohan nyt vihdoinkin Moilanen alkaa ajaa itseään sitten väkevämmin sisään tuohon kokoonpanoon. Se syntyy kauden avausmaali. Ja pienet pientä IFK-sähläilyä puolustuksessa jälleen näkee tuossa, kun nuori Joona Lehmus joutuu tuolla maalin takana vähän paineistetuksi, niin kuin tässä näkyy, niin Granata tarjoilee hyvin maalin kulmalle ja siinä on Sami Moilanen paikalla ja Tappara 2-0 johtoon. Ja tosiaan numero 96 Sami Moilanen, 20 ja 18-vuotisten maailmanmestari urallaan, mutta se pelipaikka on ollut jo tiukassa. Viime vuonna 39 matsia tuotti 6. Saman tien Savinan lähtee Merellä tässä vaihtoon. 45 sekuntia vielä ylivoimaa IFK:lla jäljellä. Ja kovin hitaasti tuo IFK:n ylivoima lähtee liikkeelle. Ja nyt sieltä sitten tullaan jälleen Koivistosen kautta hyökkäisellä Koivistosen poikittaisuutta Melartille. Nopeasti kuvio saadaan kuitenkin toimimaan ja tällä tavalla lähtee peli pyörimään. Melart toisella puolella on Rantakari valmiina. Rantakari keskustaan, vähän vaikea syöttö. Ja nyt on Melartilla aika hyvää tonttia. Ja sinne painuu kiekko reppuun. Koivistosen on myöskin maalin tekemässä maskia. Ja IFK tulee maalin päähän. Ylivoima maali 2-1. Todella hyvin pelattu tilanne. Ja sieltä lähtee Melartin kutiin. Ja onko siellä sitten Koivistoinen maali edessä vai onko se suoraan Melartin vedosta sisään. Joka tapauksessa mainio ylivoimakuvio kaiken kaikkiaan. Ja vielä kerran sama tilanne. Rantakarin ottaa vaikea syötö. Koivistoinen kääntää sinne. Ja saman tien, anteeksi, Pakarinen kääntää sinne. Ja sitten ne veto lähtee Melartilta. Koivistoinen tekee hyvää maskia siellä maalidustalla. Ja niin se painuu sitten ohi. Christian Heliangon ja Ilari Melartin avaus maali. Ja kavennusmaali ylivoimalla 2-1 Tapparan johtaessa. Siinä Ilari Melart, joka edellisen kerran pelasi muuten IFK:n paidassa kaudet 2006-2013. Isoja minuutteja, niin pelasi myöskin Otso Rantakari-ottelun ensimmäisessä erässä ja vastaavasti Niko Ojamäki, Jori Lehterää pelasivat isoimpia minuutteja tuolta Tapparasta. Melart jälleen kiekon kanssa ja hyvin tuntuu homma IFK:lla pyörivän. Jälleen komea veto! Ja Melart painaa kiekon reppuun toista kertaa jo vasta vajaa 2 minuuttia pelattu. Ja Melartin ranne pulahtaa tuolta viivalta ja numerot ovat 2-2. IFK saa myrskyisen alun kyllä tähän ottelun toiseen erään ja Tappara on vielä aivan tohveleissa siellä, kun kiekko on toista kertaa Christian Heliangon selän takana. Ja nythän tämä on isoa ottelua sitten Ilari Melartille jo. Sieltä lähtee napakka veto ja hyvää maskia on tälläkin kertaa edessä. Ja kyllä Melartin peli on ollut hieno tässä katsoa. Se lähtee tuolta todella maskin takaa ja vaikea on Christian Heliangon nähdä sitä, mutta onpa myöskin myrskyisalot IFK on tullut tähän peliin.
Ilari Melan tosiaan Veksiössä kahteen kertaan 12 maalia, kun mies on totuttu näkemään enemmän tuolla jäähyboksin puolella. Sitä kertoo mulle myöskin se, että Hänäpäri kolmantena lenkkinä siellä on laidasta ajetaan ohi Lyytisen. Lyytinen vie kuitenkin miehen ja kiekon kulmaukseen. Tälläpäri tulee auttamaan sinne, mutta selvä on se, että IFK ei ole minuutteihin päässyt yhtään organisoitua hyökkäystä tekemään. Sen sijaan Tappara kyllä hakee nyt vimmatusti sitä johtomaalia. Seeta se tulee ja hienolla vedolla. Kerta kaikkiaan komealla vedolla kuin 8-0-2. Ottelun kolmatta erää on jäljellä. Niko Ojamäki antaa ranteen pohua. Ja nimetävä viime kauden kohdalla maalikuningas tykittää Tapparan 3-2 johtoon. Kauden avausmaali Ojamäelle ja millä vedolla. Nyt näkyy vähän sitä, mistä se Ojamäen laukaus on tehty. Tulinen veto lähtee sieltä raitin puolelta ja painuu ohi Niilo Halosen ja Tappara johtoon vimmatun kovan painostuksen jälkeen. Vielä näette uudelleen tuosta hurja veto lähtee Ojamäeltä. Ja viime vuonna siis 29 häkkiä vitjasin paidassa tehnyt Ojamäki tulittaa siitä numeroiksi 3-2 Tapparalle, kun 8-2 ottelun kolmatta erää varsinaista peliaikaa on jäljellä. Pitkäsissä edesjakauden Linköpingissä ja sitä ennen 3-2 Tapparassa pelannut olevia voittaja maailmanmestari ja MM2 tekee SM-liigan runkosarjassa pistenumeron 163. Parhaalla kaula Tapparassa muuten 37 pinnaa. Ojamäellä kyllä hienosti haistelee ja tarjoilee siinä sitten Puhakalle. Ja Puhakka ja Puhakka pistää verkot repeämään ja ratkaisee tämän ottelun Petri Puhakalta. Loistava laukaus ja Puhakka painaa jo kauden toisen maalinsa. Patrik Virta antaa siihen loistosyötön ja näin IFK selkäranka on katkaistu. Ja Tappara tulee ottamaan voiton kotikentällään, vaikka ottelu on vielä tasa 2 minuuttia jäljellä. Petri Puhakka viime kaudella viimeisteli siis 10 maalia, nyt tuli jo toinen maali tällä kaudella. Ja vielä kavennus maalin eteen tulee syöttö, menee yli maalin. Ja saman tien sitten pelataan viimeisiä sekuntia ja Tappara jatkaa puhtaalla pelillä. Syöttö vielä tuohon keskustaan, muutama sekuntia vielä jäljellä. Ehtiikö Tappara tekemään myöskin maalin siitä? Kyllä ehtii! Punaisen jälkeen lyödään kiekko reppuun, tyhjää maali numero 5-2. Ja tällä tavalla sitten Tappara viimeistelee tämän vahvan hyvän kotivoittonsa. Punaisen jälkeen fiksusti yli ja sen jälkeen vasta lähtee Ojamäen veto ja siitä toinen maali tässä ottelussa.